Hei, olen Olli Westerinen, tulen diakonia ammattikorkeakoulusta ja tämä on lyhyt video opettajan ammattietiikasta. Opettajan ammattietiikassa on kyse opettajan ammattitaidosta ja arvopohjasta. Opettajan toiminnan vastuullisuus perustuu sekä tietotaitoon että työn arvo- ja normipohjaan. Juridiset ja eettiset kysymykset ovat erillään. Ammattietiikka perustuu opettajan sisäistämään käsitykseen ammatin moraalisista vaateista. Opettajan ammattietikan pääkohdat on esitetty opettajan eettisissä periaatteissa. Niissä on kyse opettajan sitoutumisesta, toisaalta oppijan ainutkertaisuuden tunnustamisesta, työtoveriden kunnioituksesta ja myös yhteiskunnassa kasvatuksen ja kasvun mahdollisuuksien edistämisestä. On kyse yhteistyöstä, muiden koulutuksesta, kasvatuksesta ja hyvinvoinnista vastuussa olevien kanssa. Ja oppijoiden ja heidän perheidensä kulttuuriin ja maailmankatsomusten kunnioittamisesta on kyse. Opettajalla on siis valta ja vastuu ja esimerkiksi arvioinnissa ei moraalisesti toimiva opettaja käytä asemaansa väärin. Opettajan eettisissä periaatteissa nostetaan esiin ihmisarvo, totuudellisuus, oikeudenmukaisuus sekä vapaus omaan arvomaailmaansa. Näitä esitellään opettajien ammattijärjestön sivuilla. Lisäksi opetusalan eettinen neuvottelukunta on olemassa ja se on valtakunnallinen riippumaton elin, joka ottaa kantaa opetusalan eettisiin kysymyksiin ja edistää keskustelua opettajan ammattietiikasta. Opettajille on myös komeniuksen vala, eli opettajan vala. Edukamessuilla vuonna 2017 julkistettiin opettajien vala ja se on saanut nimensä 1600-luvulla eläneen kasvatusajattelija johon Komeniuksen mukaan. Vala alkaa sanoilla, opettajana osallistun uuden sukupolven kasvattamiseen, joka on inhimillisistä tehtävistä merkittävimpiä. Päämääräni on uudistaa ja välittää ihmiskunnan yhteistä tieto-, kulttuuri- ja osaamisvarantoa. Ja niin poispäin. Opettajan ammattietikan aineksia on jäsentänyt tutkija Ooser, ja hänellä on kyse opettajan ammatillisesta eetoksesta. Ja se kuvaa, miten opettajan ammattieettisiä kysymyksiä voidaan tutkia. Opettaja kohtaa jatkuvasti työssään moraalisia tilanteita, joiden ratkaiseminen ei ole helppoa. Voidaan puhua ammatietikan alueelle tulevista moraalisista dilemmoista. Nämä dilemmat tai konfliktit syntyy, kun kolmea eri näkökulmaa ei saada tasapainoon, eli nämä aiheuttavat ristivetoa. Nämä kolme näkökulmaa oikeudenmukaisuus, huolenpito ja totuudellisuus. Ja ne ovat keskeisiä, kun opettaja ratkaisee moraalisia dilemmoja työssään. Yksilön moraaliset lähestymistavat voidaan nähdä eroavan opettajan moraalisten dilemmojen ratkaisuista ja ratkaisujen perusteluista juuri siinä, miten näiden kolmen näkökulman suhteet rakentuvat. Oser on myös ö, tehnyt jäsennystä minkälaisia orientaatioita opettajan työn ammatillisen dilemman ratkaisuun on. Niistä ensimmäinen on tämmöinen välttely ja avoiding, ja siinä ongelma yritetään ratkaista sillä, että ei ongelmaa edes kohdata. Seuraavana on delegating, eli delegoidaan tämä asia, ongelmaa ei haluta ratkaista itse. Sitten on se, että ongelma ratkaistaan itsenäisesti, niin voi puhua single-handed decision making, ja neljäntenä on ö, malli, jossa hyväksytään oma vastuu ongelman ja tuodaan ratkaisun yhteydessä esille perustelut, mikä kyseisessä tilassa, tilanteessa sitten onkin ohjannut sitä päätöstä. Ja vielä viimeisenä tämmöinen toinen diskurssi on, että oletetaan, että edellisen lisäksi myös muut tilanteeseen liittyvät ihmiset haluavat ja pystyvät tuomaan esille tasapainoisuutta oikeudenmukaisuuden, huolenpidon ja totuudellisuuden välillä. Nämä on tietenkin tässä esitetty hyvinkin hierarkisesti, mutta käytännössä voidaan todeta, että nämä menevät hyvin päällekkäinkin usein niissä ratkaisutilanteissa. Ja aina ei jokainen näistä myöskään tarkoita, että, että moraalista ajattelua tai työtä ei olisi tehty, vaan, vaan kaikilla näillä on joskus paikkansa, mutta toki tästä myös nähdään, minkälaisiin ihanteisiin usein Maativissa, moraalisissa dilemmoissa pitäisi pyrkiä.